Kaupunkilehti Uusi Rauma muuttui lokakuun 11. päivänä 5-päiväiseksi. Keskiviikkolevikki on jatkossa lehdellä 34 000 ja muiden päivien eli sunnuntain, maanantain, torstain ja perjantain 24 000 kappaletta. Uusi Rauma kasvatti ilmestymistiheyttään viimeksi pari vuotta sitten, jolloin se muuttui 3-päiväiseksi. Suomessa on tällä erää ennestään yksi 6-päiväinen viikkolehti, Hyvinkään Uutiset. Toimitusjohtaja Vesa Uusikilposen mukaan hankkeen onnistuminen riippuu siitä, miten hyvää lehteä toimitus pystyy tekemään. Valttimme on jatkossa olla Suomen nopein uutislehti, maanantaisin, torstaisin ja perjantaisin, lehti menee painoon puolilta päivin, töistä tullessaan ihmiset pääsevät lukemaan aamun tuoreet tapahtumat, siihen ei pysty kukaan muu. Perjantaina 11.10. ilmestyy ensimmäinen Uusi Rauma, joka aloittaa tämän viisi päivää viikossa ilmestyvän Uuden Rauman, uuden aallon, jos näin voisi sanoa. Vesa Uusikilponen, mistä tällaisena aikana idea muuttaa 3-päiväinen kaupunkilehti 5-päiväiseksi? No kyllä tämä on jo pitemmän aikaa muhinut, jos näin voi sanoa. Ja meidän kehitys on ollut viime vuosien aikana ihan hyvää. Esimerkiksi tänä vuonna me ollaan myyty ilmoituksia enemmän kuin viime vuonna. Ja kun me näin kehitetään tuotetta, niin me varmaan pystytään myymään vielä enemmän. Minusta tämä 5-päiväisyys on ihan niin kuin luonnollinen seuraus. No, siinä kuitenkin kustannukset nousee melkoisesti. Tulee jo tuommoinen yli 50% meno erä kuitenkin, jos ajatellaan ihan lehdentekijä, vai onko se näin? Että kannattaako se satsaus tuolla tavalla pidemmän päälle? Joo, kyllä me tätä lehteä nyt joudutaan tekemään niin kuin vähän lamabudjetillakin. Jos me katsotaan, että Rauman alueen lehti-ilmoitusmarka putoaa 35 miljoonasta tuohon, niin alle 30 miljoonan. Katso kuitenkin, että meillä on realistisen edellytyksen ottaa tuossa potista noin 10 miljoonaa nykyisen 8 miljoonaa sijasta. Eli lama on niin kuin tietynlainen mahdollisuus kuitenkin, että silloin lisätään toimintaa ja tehdään rajusti töitä, ilmeisesti niin kuin kaikki suomalaiset vähän pitäisi tehdä. Joo, nyt tehdään vähän poikkeavasti tietysti näitä asioita. Ja mielestäni on määrätty tavallaan hyvä aika tuoda uusittu tuote markkinoille. Me saadaan paljon positiivista huomiota jakamalla maksutta ihmisiä 5 kertaa viikossa lehden. Niin, kiristyykö toi lehtien välinen kilpailu nyt sitten tosta, kun te alatte ilmestyä 5-päiväisenä? Kyllä se selvää on, se kiristää kilpailua, mutta minusta se on ihan oikein, niin luonnollista. Kyllähän lehtialallakin pitää olla kilpailua, niin kuin muillakin yrityksillä täällä omalla. Minusta se on ihan normaali. Ja kuitenkin Uusi Rauma aikoo säilyttää itseänsä maksuttomana lehtenä vielä? Joo, kyllä me ollaan nyt 13 vuotta jaettu se maksutta koteihin, eikä me tulla tulevaisuudessa siitä perimään mitään tilausmaksua. Tämä on ihan selvä asia. No, mites tämmöinen resurssipuoli? Säilyykö tai riittääkö tämä talonväki tekemään tätä uutta isompaa vaan useammin ilmestyvää lehteä, vai tuleeko lisää ihmisiä? No kyllä me kaikkiasta tämän takia tulee tuommoinen 3-4 ihmistä lisää, tai on jo tullutkin. Ja kyllä meidän porukka on niin ammattitaitoista ja oikein motivoitunutta, että siinä ei tule olemaan ongelmia. Mites Janne Rantanen, kun nyt lehteä ruvetaan tekemään useammin, niin miten muuttuu toimittajan tehtävät sitten? Ja toimittajan tehtävä sillä lailla kovin olennaisesti muutu. Sanotaan, että tehdään vähän enemmän töitä. Et nyt kun me on tehty 3 lehteä viikossa, meillä on ollut 3 tuommoista terävää työpäivää. 2 päivää on päästy vähän helpommalla. Nyt tulee täys 5 päivän työviikko. Ei se mun nähdäkseni kauheasti tämän kummallisempi asia ole. No,
onko täällä jollakin tavalla muutettu toimittajien tehtäväkuvia, että joku tekee enemmän tarkemmin jotain mitä ennen vai? On koska tähän asti me on tehty hyvin joustavasti. Mä kyllä itse tehnyt oikeastaan ihan kaikkea. Kaikkea tuona niin teatterista talouteen. Mutta nyt me pikkaisen jaetaan sitä vastuuta. Esimerkiksi mun päälle tulee urheilu ja sitten Heino Hanski hoitelee tämmöistä vähän niin kuin päivyrityyppistä kamaa. Osmosen Tomppa ottaa sen kulttuurin. Sitten Ylilammin Pirkko tekee tätä kunnallispuolta ja Uskilpoisen Pakkesin päätoimittamisen ohjeessa hoitaa sitten tähän talouden. Mutta se ei tietysti tarkoita sitä, että kun nämä ihmiset yksin tekisivät, kyllä he esimerkiksi päätoimittaja tulee osallistumaan urheilutoimituksen työhön hyvin niin suurella panoksella, koska eihän me voida semmoista jääkiekkoasiantuntemusta jättää käyttämättä ja samalla tavalla me sitten jokainen tehdään vähän yli, mutta vastuu on jaettu, kuka mitäkin katsoo. Mutta kuitenkin se tietty joustavuus säilyy. Ilman muuta. No lehti muuttuu ilmeisesti jonkun verran myöskin fyysisesti. Tuossa semmoinen ajatus, kun saatte enemmän niin kuin sanomalehden kaltaiseksi, niin uutisointia tulee ilmeisesti lisää. Niin millainen tämmöisen vaikutus on työmoraaliin? Innostaako se tekemään sitten uudella vimmalla tätä lehteä? Aivan varmasti, koska kyllähän meillä oli toimituksessa niin ihan yksimielinen kanta siitä lähtien, kun tästä asiasta ruvettiin aikanaan puhumaan joskus viime keväänä, että voitaisiko tehdä useammin. Niin kyllä toimitus oli ihan yhtenä miehenä sen takana. Koska on se aika hankala, jos ajatellaan, että mulla olisi tänään uutinen kädessä. Sitten mä odottelen, että jaha, pysyisiköhän se tää sitten, ei kukaan muu ota sitä. Mä paljon mieluummin laitan sen lehteen, joka ilmestyy illalla, kuin se, että mä odotan johonkin keskiviikkoon asti. Et meillä on ollut hiukan sinne keinotekoinen tämä järjestelmä, kun on ollut vain 3 lehteä viikossa. Ja tähän loppuun ihan tarkennukseksi, jos Vesa kerrot, että mitkä on ne päivät, milloin Uusi-Raamattu sitten rupeaa ilmestymään? No, meidän lehti ilmestyy sunnuntaina, maanantaina, keskiviikkona, torstaina ja perjantaina. Elikkä tiistai ja lauantai on ne välipäivät. Selvä. Ja sitten tulevaisuudessa nähdään, että miten uusi viisipäiväinen Uusi-Rauma vaikuttaa ja mitä saa aikaan tässä Rauman uutisoinnissa ja muussa. Kiitoksia. Kiitos. Okay. Uusi-Rauma muuttuu. Tuleeko toimittaja Hannu Heinon päivää enemmän vilinää? No, sanotaan näin, että kyllä mä esimerkiksi vähän rytmikkämmäksi tulee että siinä semmoisen tasaisempi rytmi, kun kerran useammin ruvetaan ilmestymään, niin taitaa vissi vähän päivän päällä niin tietää enemmän kuin tästä jälkeen, että mitä niin tehdä ja vähän nuukemmin. Että kyllä mä se tavallaan niin sillä tulee yksinkertaistumaan se homma. No, säilyykö raumankielisyys Hannu Heinon jutuissa vielä? Kyllä se säilyy. Kyllä sitä joka viikko tulee olemaan. En tiedä nyt ihan vielä tänään sanoa, että tuo tulee joka päivä, mutta että kyllä joka viikko tulee. Kyllä se on näin tästä eteenpäinkin. Selvä. Tulevaisuus näyttää. Joo, kiitoksia. Raija Mattila, Uusi-Rauma muuttuu 5-päiväiseksi, niin miten vaikuttaa tähän Latomon työskentelyyn? Luultavasti tietysti ehkä hiukan vilkastaa työrytmiä tässä, mutta eiköhän me pärjätä. Mites tommonen, kun nyt tulee Latomaan sitten enemmän uusia uutisia, eli on tämmöistä nopeampaa, vähän kiihkeämpää tahtia, niin miten se vaikuttaa? Vaikuttaako se työmotivaatioon, kun tietää, että tämä on semmoista, mitä kansa ei välttämättä vielä ole missään nähnyt eikä kuullut? No se varmasti vaikuttaa tietysti vain piristävästi tähän työmotivaatioon. Jos se on tähän asti ollut hauskaa, niin sitten se on vielä hauskempaa. Niin, kummonen Uusi-Rauma on työpaikkana? Ehdottomasti Raumalla paras. Eli et vaihtaisi pois? En. Raimo Nordfors, Uusi-Rauma ilmestyy pian 5 päivää viikossa. Miten vaikuttaa tänne ilmoitusmenyn puolelle? Helpottaa työtilannetta. Siinä mielessä, ettei tule sellaisia ruuhkapäiviä niin kuin tähän asti. Varmasti siinä määrin. Eli jakaantuu useammalle päivälle tuo? Näin uskoisin. No, mitenkäs sitten, ajatellaan myyntiä, niin millä tavalla tuntuu, riittääkö 5 lehteen sitten mainostajia? Kyllä, mä ainakin hyvin luottavaisesti suhtaudun siinä mielessä, että niin kuin sanoin, niin meillä on ollut aika ruuhkalehtiä, varsinkin keskiviikon lehti, että ne tulee jakautumaan toisaalta ja sitten varmasti tulee uutta ilmoittajakantaa myöskin siinä mielessä, että meillä on tarjota uusia päiviä.
No, millainen Uusi Rauma työpaikkana? Erittäin miellyttävä. Kiitoksia. Kiitos.